Tässä Petri Tikka, Toivo-seminaarin viimeinen sessio. Ja Toivo-seminaarihan liittyy oopperan Rakkaus on väkevä kuin kuolema, jonka isäni on tehnyt. Sekä tämä seminaari että ooppera käsittelevät lopullista toivoa. Haluan tässä viimeisessä puheessa hieman valoittaa, miten tuon oopperan tematiikka liittyy keskeisiin asioihin universaalin kaikkia koskevan pelastuksen teologiassa. Samalla puhe liittyy omaan väitöskirjatutkimukseeni, jossa tutkin kaikkien pelastumisen merkitystä, sen luontevinta kontekstia. Isäni Kari Tikka on kirjoittanut libreton oopperaansa Rakkaus on väkevä kuin kuolema. Isäni on ilmaissut, että hän on aina uskonut siihen, että pelastus koskettaa kaikkia nyt ja ikuisuudessa. Siksi myös tämä ooppera heijastaa tätä samaa toivoa. Itse asiassa minun ja isäni käymät keskustelut ovat vaikuttaneet myös oopperan syntyyn. Itse olen oppinut isältäni jo aivan pienenä armon ehdottoman keskeisyyden jokaisen ihmisen kohdalla ja kokenut tämän ehtoollisella, jolla lauletaan Jumalan karitsa, joka pois otat maailman synnin. Kerron tämän puheen lopussa siitä, miten kaikkien pelastumisen toivo kirkastui minulle henkilökohtaisesti erityisellä tavalla. Valmisteilla oleva väitöskirjani käsittelee sitä, mikä on luontevin asiayhteys kristilliselle universalismille. Olen eri teologeja tutkiessani havainnut, kuinka itse asiassa mainitsemani kirkollinen konteksti sekä musiikillinen ylistyksellinen aspekti, jota myös ooppera heijastaa, ovat olennaisia asioita kaikkien pelastumisen ymmärtämisessä. Ja lähteenäni on näitä tämmöisiä ihmisiä kuin uskonnonopillisessa filosofi Thomas Talbot, luterilainen dogmaatikko Robert Jensen, anglikaani Robin Parry sekä reformoitu Jürgen Moltmann. Olen vertaillut heidän ajatuksiaan ja sitä kautta johtopäätökseni liittyvät siihen, että universaalin pelastuksen universaalius liittää sen yhteisölliseen kokonaisuuteen, kirkolliseen kontekstiin. Kirkko on yhteys, johon vedetään mukaan. Universaalin pelastuksen pelastus, johon Jeesuksen lunastustyö pelastaa, tarkoittaa viime kädessä ylistystä ja myöskin liturgiaa, Jumalan palvelusta, ylistämistä. Pelastus toteutuu kiitoslauluna. Sanan julistuksella ja sakramenteilla olisi myös luonteva sija universaalin pelastuksen kokonaisuudessa, olen sen havainnut, kun tätäkin kysymystä on usein kysytty, että mikä on julistuksen ja sakramenttien merkitys. Ja se, että näillä on merkitystä, ei kuitenkaan aina ole tullut ilmi keskustelussa universaalista pelastuksesta, sillä keskustelu kaikkinensa on keskittynyt ulkoapäin tulevien armonvälineiden sijaan sisäisiin asioihin, lähinnä uskoon sekä tahtoon ja sen vapauteen tai sen puutteeseen. Niistähän olemme kuulleet tässä seminaarissakin. Sekä kuitenkin sakramentit että musiikki, ylistys, liittävät pelastukseen tähän hetkeen, ja fyysiseen, ulkoiseen, tässä hetkessä kokemaamme todellisuuteen. Toivo ei ole vain jossain muualla, vaan tässä ja nyt. Mainitsin seminaarin aloituspuheessani Kristuksen lihaksitulon konkreettisuuden ja tämän konkreettisuuden seurauksen. Jos Jumalan poika tuli konkreettiseksi ihmiseksi, ihmisten pelastumisen tähden, ei pelastusta voi käsittää vain mahdollisuutena teoriana. Se on konkreettinen asia. Pelastuksen toivo koskettaa kouriin tuntavalla tavalla jokaista ihmistä, Kristuksen veljeä ja sisarta. Tämä käy lopulta ilmi kaikkien kohdalla, kun kaikki kielet ylistävät Jumalaa Pyhän Hengen vaikutuksesta, Kristuksen ja Isän Hengen, Rakkauden Hengen vaikutuksesta. Keskeistä on kuitenkin todellakin, että tämä toivo ei ole vain tulevaisuutta, ei vain odotettua unelmaa. Universaalin pelastuksen teologia on käytännön seurauksia. Pelastuksen toivo, totta, tässä ja nyt. Se tulee ilmi muun muassa sananjulistuksessa, sakramenteissa, rakkauden ja armon teoissa sekä ylistyksessä, jotka kaikki liittävät meitä pelastukseen tämänhetkiseen todellisuuteen. Pelastus ei ole myöskään vain pään sisäistä uskoa tai oikean käsityksen valintaa, vaikka se ilmenee näinäkin. Pää,
ajatukset, valinnat ei ole ainoa ruumiin osa. Ihminen on kokonaisuus. Voisi sanoa, pään lisäksi on myös keuhkot ja suu, kädet, jalat, koko ruumiillinen läsnä oleva olemukseni juuri nyt. Jokainen ruumiin osa on olennainen. Koko olemus. Sama pätee lopulliseen toivoon ja kirkkoon. Minä en voi elää, en jaksaa pitkälle Kristuksen ruumiin jäsenenä ilman toisia ruumiin jäseniä. Eli Kristuksen ruumis tarkoittaa sitä, että jokainen ihminen on niin konkreettinen ruumiin osa, tärkeä osa Kristusta. Paavalin kirjeiden mukaan Kristuksen ruumiin rakentaminen on kirkon tehtävä. Jäsenet, joista ruumis koostuu, ovat ihmisiä. Kirkon tehtävä on kaikkien jäsenien, eli kaikkien koskaan eläneiden ihmisten mukaan tuomista. Se, mihin tuodaan mukaan, on kiitos ja ylistys, ilo, eli oopperan sanoen vapauden ilon juhla. Pelastus ylistyksenä, mitä se tarkoittaa? Rakkaus on väkevä, kun kuolema oopperan loppupuoliskolla kuoro laulaa rakkauden nuoli sattuu, kaikki kielet laulavat, vapauden voima tarttuu, kaikki kielet laulavat. Näin lauletaan, tai yksi kuoron osa laulaa ainakin tätä kyseistä stemmaa jotenkin, kun kaikkia ihmisiä ja koko luomakuntaa vedetään mukaan suuren sovinnon juhlaan, vapauden ilon juhlaan. Kuten suomalainen sananlasku sanoo, lopussa kiitos seisoo. Tällä tarkoitettaneen yleisesti sitä, että kovan työn jälkeen saavutetaan hyvä lopputulos. Sama ajatus toisella tavalla tulkittuna liittyy myös laajempaan toivon näköalaan, jota sekä ooppera että tämä seminaari heijastavat. Ensin on kova työ, Jeesuksen sovitustyö ja Pyhän Hengen puhdistava, uutta luova työ. Oopperassa tämä puhdistava työ ilmenee palvelijoiden hahmossa. Lopussa kaikki ovat siinä asemassa, että voivat kiittää Jumalaa. Lopussa kiitos seisoo. Jumala, pyhä kolminaisuus, kaikkein pyhin kolminaisuus, on tuonut luomansa maailman sen päämäärään, suureen sovinnon juhlaan, kuten oopperassa ilmaistaan. Lopullisesta universaalista ylistyksestä puhuttaessa eri ajattelijoilla varhaiskirkosta alkaen aina nykyaikaan asti nousee erityisesti yksi Raamatun teksti keskeiseksi. Se on tullut täälläkin ilmi, esimerkiksi George Saddis viittasi jo tekstiin omassa puheessaan. Kohta, keskeinen kohta on Paavalin filippiläiskirjeen toisen luvun jakeet 5-11. Itse asiassa tämä teksti on usein ymmärretty alun perin sellaiseksi, että se oli alun perin hymni. Eli näin sitä on tulkittu. Siinä Jeesuksen sovitustyön seurauksena on se, että kaikki kielet kiittävät Jumalaa. Eli lopullinen toivo liittyy ylistykseen. Siksi tämä on niin keskeinen kohta toivon ja ylistykseen liittyen. Kantilloin, eli laulan kohdan liturgisesti ääneen meille. Olkoon teilläkin sellainen mieli, joka Kristuksella Jeesuksella oli. Hänellä oli Jumalan muoto, mutta hän ei pitänyt kiinni oikeudestaan olla Jumalan vertainen, vaan luopui omastaan. Hän otti orjan muodon ja tuli ihmisten kaltaiseksi. Hän eli ihmisenä ihmisten joukossa. Hän alensi itsensä ja oli kuuliainen kuolemaan asti, ristin kuolemaan asti. Sen tähden Jumala on korottanut hänet yli kaiken ja antanut hänelle nimen kaikkia muita nimiä korkeamman. Jeesuksen nimeä kunniaittaen on kaikkien polvistuttavaa, kaikkien niin taivaassa kuin maan päällä ja maan alla. Ja jokaisen kielen on tunnustettava Isän Jumalan kunniaksi, Jeesus Kristus on Herra. Tämä on Jumalan sana, Jumalalle kiitos. Tätä filippiläiskirjan kohtaa käsitellään esimerkiksi jo 300-luvulla kirjoitetussa kirjassa Sielusta ja ylösnousemuksesta. Siinä Gregorius Nyssalainen keskustelee sisarensa Makrinan kanssa,
joka kuolin vuoteellaan lohduttaa veljeään. Makrinan mukaan Paavalin kirjeen kohta tarkoittaa kaikkeuden sopusointua hyvyydessä ja yhtä sopusointuista juhlaa. Niin taivaalliset olennut kuin kaikki ihmiset osallistuvat tähän juhlaan. Makrina puhuu myös pahuuden tähden ulkopuolelle jäävistä, jotka puhdistuksen jälkeen pääsevät mukaan yhteiseen juhlaan Jumalan kunniaksi. Makrina sanoo, silloin on kaikilla yksi ja sama ilo. Tämä muistuttaa suuresti Rakkaus on väkevä kuin kuolema -oopperan suurta sovinnon juhlaa, johon myös pahuuden voimat välillä, pahuuden puolella välillä olleet hahmot otetaan mukaan heidän käännyttyään. Minun isäni on itse asiassa saanut vaikutteita oopperoihinsa kirkkoisien ajattelusta, kuten Gregorius Nyssolaiselta. Erityisesti oopperoihin tuuli puhaltaa, missä tahtoo, sekä juurit eli iloinen sydän, ja nyt tähän Rakkaus on väkevä kuin kuolema -oopperaan. Raamatussa on useita muitakin hymnimuotoisia kohtia, joissa viitataan universaalin ylistykseen tai Kristuksen voittoon. Kaikki vuorot yhtyvät kiitokseen. Toinen tunnettu kohta on Johanneksen ilmestyksen 5. luvusta. Ja minä kuulin, kuinka kaikki luodut taivaassa, maan päällä, maan alla ja meressä, kaikki mitä niissä on, lausuivat. Hänen, joka istuu valtaistuimella, hänen ja Karitsan on ylistys, kunnia, kirkkaus ja vahti aina ja ikuisesti. Tähän kyseiseen kohtaan perustuu nykyisen Suomen evankelis-luterilaisen kirkon virsikirjan alkuperäisen viimeisen virren 632, nyt ylös sieluni viimeiset säkeet. Kunnia, kirkkaus, voima ja ylistys, sinulle Jeesus ikuisesti kaikukoon. Ja taivas, maa ja meri, amen vastatkoon. Tämä virsi on hernhutilaista perua Ruotsista. Hernhutilaisuus on ekumeeninen liike, jonka perusti saksalainen kreivi Ludwig von Zinzendorf. Hän uskoi universaalin pelastukseen, kuten monet liikkeen jäsenet ja vaikuttajat. Hernhutilaisuus on Sionin virsien ja nykyäänkin päivän tunnussanan, jota Saksan hernhutilaiset kokoavat, kautta vaikuttanut voimakkaasti Suomen herätysliikkeisiin ja kristillisyyteen yleensä. Hernhutilaiset toivat kristinuskon muun muassa Grönlannin inuittien keskuuteen. Herätysinnostus ei siis vähene siitä, jos kaikkien pelastusta odotetaan, niin kuin joskus väitetään. Päinvastoin, usein kristinuskon muodot, kuten kalvinilaisuuden tietyt haarat, jotka jakavat ihmiset pelastuviin ja varmasti kadotukseen joutuviin, eivät ole suosineet lähetystä, ulkolähetystä lainkaan. Jos ollaan innoissaan ja iloissaan Jumalan armosta ja sen suuresta positiivisesta voimasta, jos uskotaan, että toivo ei petä, silloin voi kaikkia työtä, myös lähetystyötä, tehdä ilon ja lähimmäisen rakkauden, ei epävarmuuden ja pelon motivoimana. Palatukseni hernhutilaisuudesta virsiin ja ylistykseen. Toinen kuuluisa virsi, jossa on kaikuja koko luomakunnan ja ihmiskunnan ylistyksestä, on hyvin tunnettu virsi 332, Herraa hyvää kiittäkää. Siinähän lauletaan, kaikki joissa henki on, kiittämään jo tulkohon. Virsi perustuu psalmien kirjan viimeiseen psalmiin 150. Tuota psalmien kirjan viimeistä psalmia Gregorius Nyssolainen tulkitsee niin, että synnin hävittyä luomakunnasta koko ihmiskunnan ja kaikkien enkelien yhteinen ylistys Jumalalle täyttää koko ikuisuuden. Raamatussa ja esimerkiksi Nikean uskontunnustuksessa luomakuntaan kuuluu myös näkymätön todellisuus, eli enkelit, henkivallat. Luomakunta on laajempi kuin nykyinen käsitys, jossa vain näkymä otetaan huomioon. Olen kohdannut näihin hymneihin liittyen sellaista käsitystä, jonka mukaan kaikkien ylistämiseen viittaavat Raamatun kohdat ovat hyperbolaa, kirjallista liioittelua. Näin ei tosin Gregorius Nyssolainen käsittele Raamatun hymnejä. Hän ottaa ne teologisina tosiasioina, niin kuin muutkin kohdat, jotka viittaavat universaaliin toivoon ja pelastukseen. Vastaisin tähän väitteeseen liioittelevista hymneistä itse näin. Jos se, että kaikki lopulta ylistävät Jumalaa, on kirjallista liioittelua, päteekö sama liioittelu Kristuksen pelastavaan myötärakkauteen?
Onko sekin hyperbolaa, liioittelua, esitän vastakysymyksen. Paavalin filippiläiskirjeen hymnissä kaikkien pelastuminen linkittyy elimellisesti Kristuksen itsensä uhraavaan rakkauteen. Kristus luopuu omasta jumalallisesta asemastaan ihmisten tähden, suuren rakkautensa tähden. Tähän yksinomaan Jeesuksen armoon ja rakkauteen perustuu ylistys, joka kumpuaa kaikkien luotujen sydämestä. Ylistys syntyy, kun huomaa, ettei mikään ole mahdotonta Jumalalle Kristuksessa. Syntisen armahdus, oikeuden tuominen maailmaan, rakkauden kokemus yksinäisyydessä. Universaali ylistys ei näin ollen ole liioittelua eikä vain toivetta, ei ehkä mahdollista jotenkin. Näin on siksi ja siinä määrin, kun Jeesuksen itsensä antava rakkauskaan ei ole liioittelua eikä vain toivetta, ehkä vain mahdollista. Yleisempi vasta-argumentti Raamatun hymnien universaalille merkitykselle on kuitenkin se, että kaikki kielet eivät niissä niinkään ylistä Jumalaa, vaan tunnustavat hänen herruutensa, joko vapaaehtoisesti tai välttämättömyyden pakosta. Tämä on yleisyydestään huolimatta varsin erikoinen väite, mielestäni. Filippeleiskirjeessä mainittu Jeesuksen herraksi tunnustaminen, kreikaksi ex homologeo, tarkoittaa tunnustuksen lisäksi myös kiitosta ja ylistämistä. Verbiä käytetään Raamatun psalmien kreikankielisessä versiossa Septuagintassa juuri tässä merkityksessä. Sanan merkityksen lisäksi on myös kysymys, tuottaako pakotettu tunnustus kunniaa Jumalalle, koska filippiläiskirjeessä sanotaan, että kaikki kielet tunnustavat Jeesuksen herraksi Isän Jumalan kunniaksi. Se, että paha saa palkkansa, se, että paha ei enää jyllää maan päällä, on hyvä asia. Tämä ei kuitenkaan edellytä pakotettua tunnustusta. Sen, joka on pahuudessa tai turhuudessa kiinni, tulee kristillisen perusajattelun mukaan kääntyä Jumalan puoleen ja parantua. Ilman tätä Jumalan herruuden tunnustaminen tuskin tuottaa kunniaa kenellekään Jumalalle tai kenellekään muullekaan. Vain armahdetun ja rakastetun sydämen pohjasta nouseva tunnustus tuottaa iloa ja kirkkautta. Ylistys ja tunnustus tarkoittavat esimerkiksi Paavalin ajattelussa pelastusta, pääsyä pahan vallasta. Roomalaiskirjassa sanotaan, jos sinä suullasi tunnustat, että Jeesus on Herra, ja sydämessäsi uskot, että Jumala on herättänyt hänet kuolleista, olet pelastuva. Se siis, että koko luomakunta ja ihmiskunta lopulta tunnustaen ylistää Jeesuksen nimeä, tarkoittaa samalla sitä, että koko ihmiskunta ja luomakunta tulevat olemaan pelastettuja. Ylistyksenä toteutuva pelastus on Paavalin ajattelussa Pyhän Hengen työtä. Ensimmäisessä korinttilaiskirjeessään hän sanoo näin, kukaan ei myöskään voi sanoa, Jeesus on Herra, muuten kuin Pyhän Hengen vaikutuksesta. Tällainen Pyhän Hengen ylistystä luova vaikutus toteutuu tällä hetkellä kirkossa eli seurakunnassa. Lopullisesti eli eskatologisesti katsoen Hengen työ kattaa kaiken. Paavalin ajattelussa esimerkiksi Efesolaiskirjeessä kirkko edustaa tällä hetkellä sitä, mikä on Jumalan lopullinen tarkoitus ihmiskunnalle. Lopuksi haluan puhua asiasta, jota kutsuisin kosmiseksi morsiusmystiikaksi. Rakkaus on väkevä, kun kuolema ooppera huipentuu laulujen laulun sanoihin. Rakkaus on väkevä kuin kuolema, kiivas ja kyltymätön kuin kuolema. Sen hehku on tulen hehkua, sen liekki on Herran liekki. Miehen ja naisen rakkaus tulkitaan tässä usein unohdetun morsiusmystisen perinteen kautta. Kristus eli Jumala rakastaa kristittyä ja kirkkoa, koko kirkkoa niin kiihkeästi, että sitä voi verrata vain sulhasen rakkauteen morsiantaan kohtaan. Näin läheisesti Jumala haluaa olla yhteydessä ihmiskuntaan. Morsiusmystiikka on vanha kristillinen ja oikeastaan jo kristin uskoakin edeltävä juutalainen tulkintaperinne Jumalan rakkaudesta. Oopperassa tämä mystiikka saa kuitenkin vieläpä kosmisen ulottuvuuden. Se ei ole vain valittuihin kohdistuvaa, partikulaarista, vaan kosmista morsiusmystiikkaa, kosmisen Kristuksen rakkautta. Samalla kuitenkin se on jotain, joka tulee aivan lähelle.
Kun oopperassa lauletaan rakkauden väkevyydestä, samassa yhteydessä oopperan päähahmot laulavat kuorolle ja oikeastaan yleisöllekin, minä olen sinun ja sinä olet minun. Se, että tämä laulun kohta osoitetaan toinen toisille, on ohjaaja Maisefikan oivallus. Aiemmin samaa vuorosanaa käytetään miehen ja naisen kesken, nyt rakkauden piiri on laajempi. Minä olen sinun ja sinä olet minun, tai rakkaani on minun ja minä olen hänen, on myöskin kohta laulujen laulussa. Vastaava kohta on alkukielisessä Lutherin virressä, nyt iloitkaa te kristityt. Ja siinä sanotaan juuri näin, ich bin dein und du bist mein, saksaksi. Sitä virttä isäni käyttää yleisön laulamana oopperassaan Luther. Minä olen sinut, sinä olet minun. Rakkaus parantaa, rakkaus paljastaa. Love is healing, love is revealing. Niin kuin Maisefikan laulu, jonka isäni siteraa oopperassaan, näiden sen sanoja myös sanoo. Universaali toivo ei ole vain teoriaa, vain mahdollisuutta, vaan se on tässä ja nyt. Kun katson toista vierellä olevaa, tässä hetkessä ja nyt, annan sijaan hänen tulevaisuudelleen. Hän ei ole vain mahdollinen rakkauden kohde. Hänen tulevaisuutensa on hyvän Jumalan käsissä, niin kuin minunkin. Rakkauden kädet loivat hänet, rakkauden kädet kantavat häntä, ohjaavat häntä ja minua jatkuvasti. Rakkauden kädet eivät koskaan pidä turvaväliä. Rakkauden kädet yhdistävät meidät. Rakkauden kädet vievät syleilyyn, jota olemassaolomme janoaa. Rakkaus valloittaa, rakkaus parantaa. Päätän seminaarin siihen, minkä takia aihe on tullut minulle itselleni tärkeäksi. Olen oppinut armon avaruuden ja sen, että pelastustyö koskee ehdoitta ja varauksetta kaikkia, jo itse asiassa kirkon liturgiassa, jossa lauletaan Jumalan karitsa, joka ottaa pois maailman synnin. Olen oppinut armon avaruuden myös isältäni ja äidiltäni ja mummiltani sieluni saatuna sen, että pelastustyö koskee maailmaa. Kaikkien pelastumista on toki kautta historiaa monen kertaan kyseenalaistettu ja olen tietyssä vaiheessa omaksunut tämän epävarmuuden osana uskoa. Sain kuitenkin erityisen sisäisen vakuutuksen asiasta 2012 joulupäivinä, kun mietin, miten kaikki voivat saada uskon ja luottamuksen, jos kerran Jumala huolehtii kaikista loppuun asti. Koin kolminaisuuden rakkauden ristillä vastauksena itselleni. Kolminaisuuden rakkaus ja aikomus ristillä. Isä ei anna oman poikansa kuolla vain mahdollisen pelastuksen tähden. Sellaista vajaata toimintaa ei isä halua tehdä, kun oma poika kuolee. Jumalan poika Jeesus kantoi jokaisen synnin, jokaisen meidän synnin ja yksinäisyyden. Pyhä Henki, uskon ja elämän antaja, oli myös ristillä ja vahvistaa kaiken tämän vähitellen lopulta nyt. Mitä tämä kaikki tarkoittaa, sitä olen onneksi saanut lähteä tutkimaan. Kunnia Isälle ja Pojalle ja Pyhälle Hengelle, niin kuin oli alussa, nyt on ja aina, iankaikkisesta iankaikkiseen. Aamen.